Lammi-kivitalon perustukset tehdään rakennesuunnittelijan tekemän suunnitelman ja ohjeen mukaan maaperästä riippuen joko antura, laatta tai paaluperustuksena. Lammitassu on rakennusten perustamiseen kehitetty valmis muottijärjestelmä. 5 metriä pitkät muotit sisältävät raudoituksen, eikä muotteja tarvitse purkaa valun jälkeen. Lammitassu valmismuotit asennetaan tasatulle ja tiivistetylle sora- tai murskepedille. Ennen lammitassu valmismuottien asennusta maapohjaan mitataan ja merkitään suunnitelmien mukaiset anturalinjat. Anturan kulmaan tulevien muottien sisäsivuista leikataan pois muotin levyinen pala. Muotit nostetaan sisäkkäin, teräkset katkaistaan ja muovi leikataan puukolla poikki. Leikatusta palasta taivutetaan 90 asteen kulmakappale, jolla muotit liitetään toisiinsa. Mikäli anturamuotissa oleva perusraudoitus ei riitä, lisätään anturoihin suunnitelman mukainen lisäraudoitus. Asennustyö on moninkertaisesti nopeampi kuin perinteisillä menetelmillä tehtynä. Ennen valua muottiin merkitään anturan yläpinnan korkeus. Lammitassu anturamuotit valetaan pumppuvaluna. Muotteja ei tarvitse purkaa, joten rakennusjätteen poistamisesta ei kerry kustannuksia ja työmaa pysyy siistinä. Lammitassu-järjestelmässä yhdistyy paikallavalun ja elementtirakentamisen edut. Anturan yläpinta tasataan oikeaan korkoon hierrintä, alumiinilinjaaria ja tasolaseria apuna käyttäen. Sokkelin rakentaminen voi alkaa seuraavana päivänä. Tutustu Lammitassu valmismuottijärjestelmään. Se on nopea, helppo ja edullinen tapa rakennusten perustusten tekemiseen.